Terve kaikille ja hyvää alkanutta viikkoa kaikille videoblogini katsojille. Tällä kertaa blogini on täysin suomenkielinen, koska olen käynyt tänään Seinäjoella vaalipaneelikeskustelussa Suomen lukiolaisten liiton sellaisessa. Meitä oli yhteensä 7 ehdokasta 7 eri eduskuntapuolueesta, ainoastaan kristillisdemokraatit eivät olleet siellä paikalla. Mielenkiintoinen keskustelu, noin 250 lukiolaista paikalla. Siinä keskusteltiin muun muassa siirrosta lukiosta yliopistotutkintoihin, siinä sitä siirtymävaihe on liian pitkä. Sitten keskusteltiin opintotuesta ja jos se kannattaisi sidota elinkustannusindeksiin, vastaukseni siihen on kyllä. Aina nuoriin pitää panostaa. Ne rahat tulee aina takaisin, olen varma siitä. Sitten keskusteltiin ikärajasta, äänestysikärajasta, ja se voisi ihan hyvin mielestäni laskea kokeiluna ensi kunnallisvaaleissa 16 ikävuoteen. Nuorethan myös käyttävät paljon kunnallisia palveluja. Sitten nuorten hyvinvoinnista keskusteltiin aika paljon. Siinä on paljon tekemistä. Ja sitten vähän eri kysymyksiä tuli esille muun muassa homopareista, että mitäs mieltä olemme esimerkiksi näistä. Siinä oli tämän päivän anti. Ensi kerralla kun tavataan, niin silloin olen Helsingissä. Kiitos tästä kerrasta. Moi.